Eihän näistä popomiehistä pääse millään eroon. Nehän tuo taas kolme venettä. Toivottavasti olette joukkoon kilpailussa mukaan. Ei tietenkään niin. Joo, no nyt siinä menee sitten se 20 kiloa poikki näillä 3 kalalla todennäköisesti. Ette ole kans sitten ihan pienimmistä päästä niitä alkanut ottamaan. Tuupas sä tänne haastateltavaksi vähän, kun oot joutilana, kun pääsit kalastuseroon jo, niin 3 komeata lohtajaa, popomiehet. Oletteko tekin sekakäyttäjiä vai millä nämä tuli? Kyllä me oikeasti ollaan sekakäyttäjiä. Ja 4. karkuutettiin vielä veneen takana. Oliko se suurin, joka karkasi? Ei ollut sama koko luokkaan kaikki. Oliko ne yhtä aikaa siinä hämmentämässä sitten vai oliko se vaan ansainnut vapautessa 4? Pitkin päivää niitä tuli sieltä, että 7 aamulla. 7 aamulla, koska lähditte matkaan? 6 oltiin silleen, että oli lelut pihalla. No ei tarvittanut silti niin koko yötä mellasutaan siellä, että sitten lopetitte mihin aikaan? No sitten kun se tuuli nousi, niin sitten me päätettiin. Me oltiin tuolla ihan länsirajalla, niin lähtiin pois sieltä sitten. Joo, sieltä oli hyvä lähteä silloin, että pääsee ehjänä kotiin. Vasta tuulen sai paukuttaa toista tuntia. Joo, no teillä on niin rikamat hyvässä kunnossa. Kiropraktikoa, joka tilatte varmaan maanantaiksi. Kyllä. Millä veneellä te sieltä tulitte, että keli oli kuitenkin kova, niin minkä kokoisella veneellä miehet liikkuu? Kinne 555 fasteri. Pulpettivene. Pulpettivene, joo, no siinä on ekstriimiä kyllä, voin taata. Ei mitään, onneksi on komeita kaloista ja tää on kova suoritus. Varmaan tosiaan 20 kiloa yhteensä, kun noin 3 kalaa puntaroidaan, niin nostaa komeasti koko suoritusta kokonaiskilpailussa. Ja seuraava voi tuoda kalansa sinne kouruun, niin pojat tulee tuohon poserattavaksi ja kuvattavaksi sitten. Niin kannattaa mennä tuohon nyt sitten, niin kyllä kaikki 300 grammaa sisään, että tää on niin kuin todella kova suoritus, että otettu koko perhe kerralla. Noin vakava paikka on.